¿Quién eres tú? Mä oon Noora Pitkälä. Mä oon latinalaisen Amerikan tutkimuksen opiskelija ja Cinemaississa aktiivisena ollut vuodesta 2017. Ja mä oon tämän vuoden, eli vuoden 2020 festarin tuottaja. Mä oon muuttanut Helsinkiin vuonna 2016 opiskelemaan ja mä oon hyvin pienestä pohjoispohjanmaalaisesta kylästä kotoisin alun perin. Siinä välissä mä ehdin vähän matkustella ja muuta, kunnes mä sitten tulin opiskelemaan filologiaa Helsingin yliopistoon. Mä sain tietää Cinemaissista vuonna 2017 Facebookin kautta, kun Cinemaiss etti vapaaehtoisia ja musta se vaikutti saman tien tosi kiinnostavalta tapahtumalta. Ja halusin lähteä mukaan koittaa jotain uutta. Ja mä olin siinä vaiheessa asunut vuoden Helsingissä, joten mä olin myös uusi helsinkiläinen. Ja mä voisin sanoa, että nyt nämä vuodet, mitä mä oon asunut Helsingissä, niin Cinemaissi on aika lailla aina ollut osa mun elämää täällä. Ja silloin on ollut suuri vaikutus siihen, miten mun sosiaaliset suhteet täällä on myös muotoutunut. Joten Cinemaissi on ollut mulle tosi silleen kotoisa yhteisö täällä myös. Un poco, ¿de dónde sale este interés por Latinoamérica? Mun kiinnostus latinalaiseen Amerikkaan on ehkä vähän niin kuin monet muutkin asiat elämässä. Mä löysin kulttuurin tutkimuksen ja Helsingin yliopistosta kulttuurin tutkimus on niin kuin alue- ja kulttuurin tutkimuksen nimellä. Ja latinalainen Amerikka oli mulle kaikista kiinnostavin ja sopivin ja myös mun niin kuin kielitaidon pohjalta sellainen, mihin mä päätin sitten siinä vaiheessa tarttua. Entonces quisiera saber un poco como qué abrió en tu vida y en tu perspectiva como conocer un poco más qué es Latinoamérica. Musta tuntuu, että mitä enemmän mä opiskelen, niin sitä enemmän vaan ymmärrän, miten vähän mä tiedän tai että miten paljon on vielä opittavaa. ¿Cómo también cambia tu mundo desde el momento que entras a Cinemaiss? Cinemaississa tosi upeaa on se, että ihmiset ei ole esimerkiksi ainoastaan elokuvaharrastajia, vaikka monet on elokuvaharrastajia, mutta ihmiset tulee hyvin erilaisista taustoista, sekä erilaisista kansallisuuksista että erilaisista ammattitaustoista. Meillä on eri harrastuksia, me ollaan tosi eri-ikäistä väkeä. Ja mä uskon, että Cinemaissilla on tosi paljon niin kuin siltä kannalta just annettavaa, että se on antanut tosi monille sen mahdollisuuden esimerkiksi käyttää semmoista tietotaitoa, mikä on hetken ollut piilossa tai mitä monilla maahanmuuttajataisilla myös ei ole ehkä mahdollisuutta saman tien aloittaa töitä esimerkiksi kulttuurikentällä. Joten Cinemaissi on yksi tila, missä pääsee kerryttämään sitä kokemusta myös Suomen kontekstissa. Ja mä en myöskään usko, että mä olisin niin sisällä niin kuin latinalais-amerikkalaisen elokuvan kentässä, jos Cinemaissia ei olisi. Että mä en olisi ehkä itse lähtenyt samalla lailla tutkimaan, että mitä sieltä löytyy. Mä tulin Cinemaissiin mukaan 2017. Myös 2017 uutena tulokkaana tullut Katie Bell koordinoi, ja hän on nykyään niin kuin tuotannon assistenttina nyt tämän vuoden produktiossa, mikä kertoo ehkä siitä hyvästä yhteistyöstä, mikä meidän välillä on ollut. Vuonna 2018 ei valitettavasti järjestetty festaria, ja mä olin itse silloin muutenkin Suomesta pois, mutta sitten kun 2019 mä olin tullut jo hallitukseen mukaan vuoden 2018 lopussa. Siitä sihteerin roolista mä myös hyppäsin ikään kuin siihen tuotannon remmiin tekemään vapaaehtoiskoordinaattorin hommia, ja se oli ihan mun unelmaduuni. Ja sitten vuonna 2020 alussa mä tulin tuottamaan. ¿Qué crees tú que Cinemaiss aporta para Helsinki, Finlandia, otros festivales, principalmente en la cultura finesa? Mun mielestä Cinemaissin syntyhistoria kertoo aika paljon siitä, että minkälainen merkitys sillä on latinoyhteisölle Suomessa. Se, että Cinemaissi on syntynyt 5 latinalais-amerikkalaisen maahanmuuttajan toimesta, on ikään kuin edelleen osa
Cinemaissin henkeä ja sen voi edelleen tuntea, miten Cinemaissia tehdään niin kuin jotenkin suurella sydämellä, mikä on tosi tärkeää, koska Suomesta katsottuna ja monille suomalaisille varmasti Latinalainen Amerikka näyttäytyy hyvin jotenkin yksiulotteisena ja tuntemattomana ja se, että me näytetään monipuolista elokuvaohjelmistoa, niin auttaa siinä, että ne stereotypiat pikkuhiljaa muuttuu ja jotenkin se kuvasto siitä, että minkälainen Latinalainen Amerikka on, muuttuu. Ja kuten mä oon aiemmin sanonut, niin Cinemaissi on parhaillaan kohtaamispaikka, mikä tuo ihmiset yhteen. Se, mihin mä haluan itse keskittyä mun työssä Cinemaississa, on se, että me luodaan sellaista järjestöä, sellaista ilmapiiriä, jossa keskitytään sekä siihen, että me tehdään kunnianhimoisesti upeata festaria vuodesta toiseen, niin siihen, että koska me ollaan vapaaehtoispohjainen järjestö, niin me tehtäisiin sitä niin, että se olisi ikään kuin kestävällä pohjalla, että kukaan ei jäisi yksin sen kaiken vastuun kanssa. Siinä meillä on ehkä eniten opeteltavaa vielä, mutta musta tuntuu, että joka vuosi me tehdään suuria harppauksia siihen suuntaan, että meidän niin kuin sisäinen organisaatio olisi niin kuin, yhä enemmän tasa-arvoinen ja tasapuolinen ja se, että pidetään niin kuin koko tiimistä ja sen toiminnan jatkuvuudesta huolta vuodesta toiseen. Se ei ole helppoa, mutta se on mahdollista. Quisiera que nos contaras dónde estamos y por qué elegiste este lugar para hablar de tu historia con Cinemaissi. Me ollaan tällä hetkellä Globe Art Pointilla, joka on infokeskus erilaisista taustoista tuleville artisteille Helsingissä ja tarjoaa erilaista tukea esim. Maahanmuuttajataustaisille taiteilijoille Suomessa. Ja mä valitsin Globe Art Pointin sen takia, että se on ollut Cinemaissin yhteistyökumppani tosi pitkään. Ja mä mulla on muistoja täältä heti mun ensimmäiseltä Cinemaissi-vuodelta, koska tää oli meidän vapaaehtoisten keskus vuonna 2017. Kuten ehkä Globe Art Pointin arvoista huomaa, niin meillä on hyvin samanlainen arvomaailma kuin Cinemaissilla. Me yritetään promota niin kuin monipuolisuutta myös suomalaiseen kulttuurikenttään. Ja sen takia Cinemaissille on ollut hyvin luontaista käyttää Cabin tiloja ja on ollut tosi hienoa, että me ollaan saatu käyttää tätä tilaa. Cinemaissi-festarin takana on siis Cinemaissi ry, järjestö, joka ylläpitää sellaista niin kuin vuotuista toimintaa Cinemaississa. Ja hallitukseen kuuluu puheenjohtaja, varapuheenjohtaja, sihteeri, rahastonhoitaja ja sitten mahdollisesti muita jäseniä. Ja näillä ihmisillä on tosi tärkeä rooli festarin vuosittaisen jatkuvuuden kannalta. Osa meidän kokouksista täällä on ollut tosi mieleenpainuvia ja opettavaisia hetkiä, joskus vaikeitakin hetkiä, mutta meillä on ollut myös tosi ihania yhdessä olemisen ja myös juhlistamisen hetkiä. Hyvin mieleenpainuvana, hyvin positiivisena muistona mulla on jäänyt mieleen 2019 vuoden festivaalin postproduktio-tapaaminen, jossa me katsottiin, että mikä meni hyvin, mikä meni huonosti. Ja siellä mulla oli sellainen olo, että me opitaan koko ajan. Kaikki ei voi mennä täydellisesti, mutta me ollaan kaikki täällä sitä varten, että me tehdään parhaamme ja opitaan. Ja postproduktio niin tapaaminen on myös hyvin pian festarin jälkeen, joten kaikki on aika väsyneitä ja tarvii ehkä pienen tauon, mutta sitten siinä hetkessä on tosi kiva myös kuvitella tulevaa vuotta ja jo suunnitella sitä tulevaa ja miettiä, että mihin tästä sitten eteenpäin.
Vuonna 2020 me ollaan nyt tämän koronatilanteen takia päätetty siirtyä pääasiallisesti virtuaaliseen festariformaattiin. Ja tämän päätöksen tekeminen oli ehkä vähän kivuliasta meille kaikille. Ja me oltiin ehkä vähän surullisia siitä, että me ei päästä kokemaan samanlaista yhteisöllistä festarikokemusta kuin mitä aiempina vuosina. Meillä on tosi paljon opittavaa, ihan valtavia harppauksia tullaan näkemään tämän vuoden aikana siitä, että miten kaikki alustat toimii, miten me saadaan meidän nettisivut mahdollisimman toimiviksi, houkutteleviksi, kiinnostaviksi. Ja meidän pitää myös aktivoida tosi paljon ihmisiä, joilla on hyvää silmää sisällön tuotannolle ja toimimiseen niin kuin virtuaalisessa ympäristössä.